Henri Liljerus Digivallankumouksesta, moi. Ennen kuin sä osallistut mukaan internetbisneksen perusteverkkokurssille, niin mä haluan opettaa sulle yhden 3 tärkeimmästä tekijästä, joka on edellytyksenä oikeaoppiseen sähköpostimarkkinointiin. Ja mä en halua, että sä ilmoittaudut nyt tälle kurssille ennen kuin sä varmistut siitä, että ilman oikeaa toimintamallia teet sähköpostimarkkinoilla oikeastaan enemmän hallaa kuin hyötyä. Jos saat henkilökohtaista sähköpostia hyvältä ystävältä, niin avaaksä sen? No totta kai sä avaat. Jos sä taas saat sähköpostia mainostajalta, niin avaaksä sen silloin? Ehkä avaat, ehkä et, riippuu mainostajasta. Kyse on lopulta siitä, että miten tärkeä saat kyseiselle henkilölle. Mitä paremman ihmissuhteen sä voit luoda listalla mailevan henkilön kanssa, sitä enemmän oot heidän ajatuksissaan. Ja mitä enemmän sä oot niiden ajatuksissa, sitä enemmän sähköpostissa heitä kiinnostaa. Tämä vaikuttaa suoraan sähköpostissa avausmääriin, klikkausmääriin ja siihen, kuinka moni listalla olijoista oikeasti ostaa lopulta sun palveluita tai tuotteita. Kyse ei siis ole siitä, kuinka monta henkilöä sulla on listallas, vaan millainen suhde sulla niihin on. On vahvasti sen kannalla, että sähköpostit tulisi olla niin henkilökohtaisia kuin mahdollista. Optimaalisessa tapauksessa niiden ei edes tulisi näyttää yrityksen lähettämiltä, vaikka ne sitä oikeasti onkin. Ja lyhyesti sanottuna, tämä antaa sulle etulyöntiaseman sähköpostimarkkinoissa verrattuna tästä tietämättömiin markkinoihin. Ennen sähköpostin lähettämistä käy se läpi ja kysy mielessäsi, että kirjoittaisinko ystävälleni tämän kirjeen näin. Jos sun vastaus on ei, niin muuta sähköpostia, kunnes sä pystyt vastaamaan siihen kyllä. Huomautuksena sen verran, että en tarkoita suoranaisesti sisältöä sana sanalta, vaan henkilökohtaisuutta, kohdennusta, kirjoitustyyliä ja muotoilua. Jos tämä tekniikka ei vielä auennut sulle, niin tässä on 5 kysymyksen patteristo, joka auttaa sua ymmärtämään tekniikan ytimä. Vastaa siis mielessäsi näihin kysymyksiin. Eli laittaako ystävässä sähköpostiin logoaan? Taittaako ystävässä sähköpostin esimerkiksi useampaan sarakkeeseen? Pistääkö ystävässä jokaiseen sähköpostiin jotain myytävää? Onko ystävässä kirjeessä henkilökohtainen sävy? Ja näkyykö ystävässä lähettäjänä vai piiloutuuko hän tavallaan brändinsä taakse? Mä suosittelen, että lähdet tällä tekniikalla liikkeelle, ja kun sä hallitset sen, niin voit sitä tietysti rikkoa. Tämä ei ole maailman totuus, mutta lähellä sitä. On tiettyjä tilanteita, jolloin sähköpostissa voi olla kuva tai vaikka yrityksen logo. Sähköposti voidaan myös taittaa useampaan sarakkeeseen tietyissä tilanteissa. Jos esimerkiksi Amazon lähettää mulle kirjasuosituksia, on sähköpostin taittamisella silloin paikkansa. Usein ihmiset luottaa enemmän lähimmäisiin ihmisiin kuin vaikka myyjiin. Kumman suosituksiin sä uskot, lähimmäisesi vai myyjien? Kumpaan ryhmään sä haluat kuulua asiantuntijana sun seuraajien mielessä? Ystäviin vai myyjiin? Tätä tekniikkaa käyttäen kuulutaan automaattisesti ensimmäiseen ryhmään. Tässä vielä yhden kirjoitusuosituksen loppu, jonka lähetin pelkästään digivallankumouksen sisäpiiriläisille. Sähköpostina tietysti. Huomaatko tässä jotain, mikä sopii tähän tekniikkaan? No mä voin sinulle kertoa pari juttua. Eli huomioitavaa tässä sähköpostissa on se, että se on kohdennettu vain yhdelle henkilölle. Siinä oikeasti antaa lisäarvoa ja siinä on nähty vaivaa. Kirja on luettu hyvin läpi ja sitten se on tiivistetty siihen. Mä oon laittanut sen ihan omissa nimissäni. Sähköpostissa ei myydä yhtään mitään. Se aktivoi lukijoita, siitä tulee kohta lisää. Ja se on eksklusiivinen sisäpiirille, eli sähköpostissa meille jättäneille. Ja huomaa, kun me puhutaan sisäpiiristä, ei sinänsä päivityksistä eikä uutiskirjeistä. Ja tämän tyyppinen sähköposti on ihan omiaan rakentaa luottamusta. Vaikka luottamuksen rakentaminen on yksi tärkeimmistä menestyksekkään sähköpostimarkkinoinnin osatekijöistä, niin sun täytyy tietenkin hallita myös se, että miten sitä oikeasti käytetään myymiseen, kun on myymisen aika, ja miten sähköpostilistaa ylipäätään kerätään huipputehokkaasti. Ja jos sä haluat nähdä, miten tämä kaikki tehdään käytännössä, niin klikkaa nyt olevaa linkkiä ja pääset saman tien mukaan kurssille. Nähdään siellä.